joka tuli siinä juuri myöskin maaliin. Järvenpää ja Vilman kävivät vahvan hyvän kamppailun noista sijoista. Koko matka tulikin selvillä. Salevaan Vankulainen, Transhaman, Järvenpää, Vilman. Ne näkyvät myöskin tulla tulostaululla nuo. Ja seuraava mies tuossa maaliin. Ja hän numero 18, Jaakko Riiminen, Jyväskylä kenttä urheilijat. 6 kilometriä maalissa. Vankulainen juoksee kauden paikalla.